Äiti unboxaa. Mikä tän nimi on? Pop Mart, joku tämmönen. Joo, sitten täällä on vaihtoehtoja. Mä ite, tää ei oo mulle, mutta mä toivon sitä sinistä. Mä toivon tai eli pinkkiä tai liilaa. Okei. No niin, avaa. Se pitää tosta. Onko siinä semmoista? Ei oo, avaa mitä avaat. Tosi kaunista. No niin. Oh my god. Se on, tästä vedetään sivulle. Äiti. Tässä on tämmönen vetojuttu. Pois siitä. Pois siitä. Miten ihmeessä? Mikä se on? Tämä on mitä mä... Ei kun ei. Se on just se! Just se, mitä mä vähiten toivoin. Ei vitsi, se on just se. Tääkin on se, että... Tällainen. Se on just äidin niinku... Mä just tätä toivon vähiten. Mikä sen nimi on? Partita. Partita. No, on se nyt silti söpöä. On sehän söpö. No niin.